Moi! Mä oon Saarni Lauri Valulta ja tänään kerron teille AI-avusteisesta sisällönsyötöstä WordPressissä. WordPressiin tuli 6.9 päivitys tuossa ihan viime vuoden lopulla ja siinä sitten oli merkittäviä lisäyksiä, joka auttaa nyt meitä kehittäjiä integroimaan paremmin nämä kielimallit mukaan sinne WordPressin sisään. Ja näin pakettien avulla voidaan sitten tehdä semmoisia tuotteita ja palveluita, jotka sitten hyödyntää noita tekoälykielimalleja. Ja tämä auttaa luomaan tehokkaampia workflowta. Me saadaan automatisoitua erilaisia toimenpiteitä ja voidaan sitten hyödyntää jopa tuossa sisällön tuotannossa AI-juttuja. No miltä tämä voisi näyttää nyt sitten siellä WordPressin sisällä? Katsotaanpas vähän sitä. Eli tässä mulla on tämmöinen demosivusto ja tarkoitus olisi lähteä lisäämään tänne sisältöä ja normaalistihan me lähdetään lisäämään sivua. Laitetaan tänne nyt, halutaan tehdä tämmöinen sivu, joka kertoo Suomesta. No perinteinen tapa käyttää tekoälyä olisi se, että mennään jonnekin ChatGPT:lle ja lyödään sinne prompti. No tässä tapauksessa mä oon saanut promptin vastauksena sitten tämmöisen PHP-tiedoston. No en mä tällä tee mitään, kun ei tätä voi laittaa tänne editoriin. Mitä mä sitten voisin tehdä Cloudella? Kokeillaan vähän erilaista. Tee minulle WordPress-sivu. Siinä aiheena Suomi ja anna koodi, jonka voin laittaa editoriin. No nyt siellä on koodia, joka näyttää sitten jo semmoiselle markupille, että ton voisi laittaakin sinne. Mennäänpäs editorin puolelle. Laitetaan koodi editori ja liitetään toi markup tonne. Ja kaplam. Siinähän meillä onkin sivu valmiina, mutta ei tämä nyt kauhean niin kuin hyvälle näytä. Nimittäin tämä on tosi kaukana siitä, mitä tämän sivuston brändiin oli alun perin ajateltu, jos mennään katsomaan, että mitä me on niin kuin lähdettäisiin hakemaan, niin olisi jotakin tosi visuaalisesti rikasta ja kauniin näköistä sisältöä, mikä on näyttävää ja tämmöinen ammattimainen ote tässä ja brändi on tämmöinen tumma ja moderni, niin toihan nyt oli aika kaukana tästä. No miten tätä ongelmaa voidaan ratkaista, niin me on Valulla lähdetty hyödyntämään noita WordPressin uusia työkaluja ja on luotu sitten tänne tämmöinen AI-avustaja, johon voitaisiin nyt suoraan täällä kirjoittaa niitä prompteja. Meidän ei enää tarvitse liikkua sinne erilliseen palveluun, vaan voidaan lähteä promptailemaan suoraan täällä sisällä. No tässäkin voi olla sitten se ensimmäinen tilanne tulla käyttäjälle, että no mitäs mä nyt sitten tähän kirjoittaisin. Et jos mun pitäisi lähteä luomaan oikeasti joku sivu, mulla on täällä vaikka luotu sisältöä, että tässä meillä on tämmöinen, nyt vaikka tämä chatti-työkalu, siitä pitäisi tehdä tämmöinen tuoteesittelysivu, niin mitäs ihmeessä mä semmoisen teen? No tätä voidaan lähteä ratkaisemaan esimerkiksi tämmöisellä tekoälyavusteisella wizardilla, joka kyselee meiltä kysymyksiä ja näin auttaa meitä hahmottaa, että minkälainen juttu ollaan tekemässä. No mitä mä haluan luoda? Vielä kun saisi kirjoittaa. Laskeutumissivu. Valu AI chat työkalulle. Ja nyt tekoäly saa tuommoisen lyhyen promptin aluksi ja sitten se rupeaa tarkastelemaan sitä, että mitä me lähdetään luomaan. Ja se haluaa vähän tietää lisää siitä. Mitäs tämä työkalu, mitä se tekee ja mitä se on, miksi yritykset tarvitsee sitä. Noin. Kirjoitetaan tuommoinen kuvaus sille. Nyt se vielä kyselee meiltä jotakin
Katsotaan, kuinka paljon silloin kysymyksiä. Ahaa, nyt se kysyy, että olisiko meillä sitten sitä sisältöä. No mehän oltiin se tonne Google Docsiin tehty ja mä oon sieltä tallentanut sen tommosena Markdown-tiedostona. Laitetaan se tuohon, niin sieltä saadaan toi sisältö mukaan. Okei, mitähän se vielä kysyy? Ja nyt se siellä harkitsee vähän vaihtoehtoja. Niin katsotaan, mitä no niin, minkälainen tunnelma. Sovitaan nyt sitten, että ystävällinen, ammattimainen ja moderni, se kuulostaa hyvälle. Laitetaan semmonen ja vieläkö silloin jotakin meille kysyttävää. Aha, mikä on laskeutumissuun tärkein toimintakehote? No mun mielestä olisi hyvä, jos meihin otettaisiin yhteyttä. Meillä ei vielä demo ole, niin toi yhteydenotto on ihan hyvä. Ja sen pohjalta niin jokohan AI olisi valmis, että se tietäisi mitä suurin piirtein tehdään. No niin, valmis luontiin. Tässä on semmoinen yhteenveto siitä, mitä se ollaan tekemässä. Tulisi Hero, vähän featureja. Tämä näyttää tosi hyvälle. Laitetaanpa se luontiin. Ja nyt toi Wizardi auttoi meitä muodostamaan tämmöisen aika mittavan promptin, jonka avulla nyt sitten AI lähtee tekemään ja tämä agentti pyörittelee sitten sitä sisältöä. Voidaan sulkea se tonne ja se jää rullaamaan tänne taustalle. Miksi siinä kestää, niin keskustellaanpa siitä hetki. Eli kun AI generoi tämmöistä WordPress-sisältöä, niin se tuottaa sitä tuolle blokkieditorille eli lohkoeditorille sopivaa lohkomallia ja kaikenlaista sisältöä. Ja niin kuin tuossa lyhyessä esimerkissä luodaan vaan tämmöinen tervetuloa-lohko, niin siellä on ne tekstit, mutta sen lisäksi siellä on paljon tuommoista metatietoa ja muuta. Ja nyt tuossa on hyvin yksinkertainen lohko, mutta jos katsotaan täällä vaikka meidän etusivua, niin täällähän meillä on sitten tietenkin vielä monimutkaisempi markappi ja tämän sivuston lohkomallit on aika tämmöisiä visuaalisesti näyttäviä. Ja jos katsotaan vaikka tämän sivun markappia, niin sitähän riittää täällä ihan reilusti. Eli nyt tavallaan se, mitä me odotetaan, niin on se, että se WordPressin koodi, mikä on tämmöistä, niin sitä se tekoäly tuottaa tuolla taustalla. Ja sitten kun se on valmis, niin silloin se ilmoittaa meille tonne noin. Mutta jos ajatellaan sitä, että mikä etu meillä nyt on sitten tässä, niin kun toi tekoäly tuntee nämä WordPressin core-lohkot, niin se saa sinne sijoiteltua kivasti sitä sisältöä ja tarvittaessa jopa voi luoda uudenlaisia rakenteita ja nämä natiivilohkot on muutenkin tosi hieno juttu. Näitä voidaan hyödyntää hyvin. Esimerkiksi tuossa nyt meillä on tuommoinen CTA-meistä lohkomalli, niin mä voisin tästä kopioida tämän kokonaisen lohkomallin ja sitten jos mennään tuonne vaikka luomaan uutta sivua, laitetaan tuohon testi, niin testisivu tehdään ja mä voin tänne suoraan liimaan leikkaa tämän lohkomallin. Ja nämä lohkomallit, mitä mulla on tässä WordPress-asennuksessa, niin mä voisin ottaa tämän saman lohkomallin ja mennä ihan toiseen VP-asennukseen ja liittää tämän saman lohkomallin sinne ja se toimisi myös siellä ihan suoraan. Eli nämä on tosi monikäyttöisiä ja hyvän suunnittelun kun on tehnyt, niin sitten ne on tosiaan niitä voidaan käyttää missä vaan ja myöskin tosi kiva, kun tässä editorissa tämä kokemus vastaa hyvin sitä, mitä no ei nyt 100 vuotta voi olla kokemusta, mutta no ehkä 20 voisi olla.
No hei, nyt siellä onkin jotakin valmiina. Katsotaanpas, mitä täällä listataan. Se on toteuttanut jotain actioneja ja tässä me nähdään yhteenveto, mitä se on tehnyt. Se on luonut sivun ja siellä rakenteella ja voidaan siirtyä katsomaan, minkälaisen sivun se nyt sitten teki. No niin, sinne on tekoälyavusteinen sisällön tuotanto, luo ammattimaista sisältöä keskustelemalla. Siihen on lisätty heroja, sitten on laitettu siihen tuommoista lohkoa, ominaisuudet ja sitten siellä on ota yhteyttä. Ja nyt mä voisin tästä lähteä sitten oikeastaan tätä sisältöä vielä vähän hiomaan. Tuossa ehkä voisi vähän pienentää vaikka tätä fonttikokoa ja katsoa, että on noin suomen pitkät sanat joskus vähän hankalia ja muuta, mutta täytyy sanoa, että onhan tämä nyt ihan eri asteella kuin se Suomi-sivu, mikä me tehtiin. Katsotaanpas vielä, kun julkaistaan, niin miltä se sivu näyttää sitten täällä. Siellä on animaatiot paikallaan ja ai että, kyllä on. Ja kyllä ton näköiseen myyjään voisin ottaa yhteyttä. Mutta joo, tältä tämä AI-avusteinen sisällön tuotanto meidän mielestä voisi näyttää. Ja meitä kiinnostaakin kuulla se, että mitä siellä VP-kentällä ja myöskin mitä meidän asiakkaat ja tulevatkin asiakkaat miettii, että olisiko nämä niitä ratkaisuja, jotka olisi sulle sopivia. Sä voit ottaa meihin yhteyttä ja mielellään kerrotaan lisää. Meillä on muitakin AI-pohjaisia ratkaisuja ja muutakin pystytään ratkaisemaan erilaisia juttuja WordPressissä, niin oo rohkeasti valuu yhteydessä. Kiitos kun jaksoit katsoa tämmöisen pidemmänkin videon.